Tää kyllä näti. Tuli tuossa taas vähän kauppaa hierottua ja tämmönen 20-luvun rysleri tuli sitten tontille. On kyllä varsin mielenkiintoinen ja vaikuttava laitos. Tää on tosiaan suoralla kutosella ja tää oli itse asiassa ensimmäisiä niin kuin amerikkalaisia, jotka pärjäsivät näissä Euroopan kisoissa. Olikohan kolmas ja neljäs, mitenkä sijoittuvat tuossa Le Mansissa. Ja tosiaan ihan Chryslerin niiden huippuvuosien autoja ja onkin se kyllä sen oloinen ja kokoinen. Jos vertaa vaikka Aamalin Wardiin, niin varmaan metriä pitempi on tämä ja kaikin puoli isompi. On oikeasti aika iso auto. Tässä on sitä tosiaan laitellut. On tuo kamera ollut takuuhuollossa. Kerrankin onneksi on raskinut jotakin uutena ostaa, niin se meni ihan takuuseen. Siitä hajosi tosiaan tuo mikkiliitäntä, mutta nyt on sekin korjattu, niin voitaisiin kuvailla näitä jaksoja. Ja oikeastaan isompana hommana tässä on ollut tällä hetkellä tuo korin kiinnitysrunkoon. Se on pitänyt tehdä käytännössä kokonaan alusta. Nyt on sitten noita lattioita tehnyt tähän, niitä ei ollut tässä ollenkaan. Ne tulee ihan tuommoisesta vaneerista. Puutohan ne tässä ollut alun perin. No akkutelinettä ja kaikkea tämmöistä pientä näpräämistä. Peltihommia ei oikeastaan ole ollenkaan. Tätä pientä näpryytä, joka vie sitten aikaa, mutta sinänsä ihan mukavaa. Sen takia, että tätä nyt laittanut sitten niin paljon kuin pitäisi vapuuksi saada joku menopeli. Havahduin tuossa siihen, että eihän mulla mitään ajoautoa tällä hetkellä, niin pitää koittaa tämä saada vapuuksi valmiiksi. Koessavut otin jo tuosta moottorista. Sitä pitää vielä vähän tuota bensapumppua kahtoa, että rupesiko se pelaamaan. Nyt otin ihan suoralla letkulla vaan tuonne kaasariin löpyä, niin silloin se heräsi kyllä henkiin. Mutta koittaa nyt lähtisikö se pumppukin pelaamaan. Siinä oli vähän kalvot sun muut jumissa ja käytin sen auki ja rasvailin, niin nyt se voisi jopa pelata. Kaikenlaista näpryitä tässä vielä on ja tyrkätään tämä kohta takaisin tuonne talliin ja ruvetaan sitä rassailemaan, mutta katsotaan eka vähän ympärisen tätä, että miltä se näyttää näin niin kuin muuten. Tämähän on nelipaikkainen auto. Täällä takaluukussa, eli niin sanotussa anopin luukussa, on vielä kaksi paikkaa. Siellä ei ole mitään rakenteita, että se pitää rakentaa kokonaan alusta se. Ja bensatankki tulee sitten tänne alle. Se mulla on olemassa jo, mutta ei ole vielä paikallaan. Se pitää kiinnittää tuonne kanssa. Tähän kohin pitäisi sitten semmoinen valo kehitellä, missä on ajovalo, jarruvalo ja rekisterikilven valo samassa. Näkyy niitä vielä tuolta IP:stä löytyvä ihan hyvin. Ja varmaan jonkunnäköiset vilkutkin kyllä virittelen tähän. Se on aika halpa turva tuolla liikenteessä, että laittaa ne vilkut, niin näkyy sitten minnekä sitä on kääntymässä. Jotkut mopon vilkut tai mitkä nyt keksiikään pienet tuonne siististi laittaa. Alunperinhän tässä ei ollut mitään vilkkuja. Tähän tulee sitten samanlainen varapyörä kuin tuolla toisella puolella ja tietysti konepelti. Tähän on tämmöistä astinlauta kumia mallailemassa, jos liimaisi vaikka tähän kiinni, niin on vähän siistimmän näköinen. No, tuulilasi vielä puuttuu, se on itse asiassa tuolla lasipajalla, tekevät siihen käypäsen lasiin. Senkin voisi varmaan jo tänään jopa tulla. Mutta siinäpä nyt alkaisi olemaan tämä ulkopuolinen esittely aika lailla. Tyrkätään sisälle ja jatketaan rassaamista. Niin on no, tämä sisäpuoli vielä on tällä hetkellä tämän näköinen, että näitä vanereita on tänne leikellut ja niin se on tietysti tuolla alhaalla, kun on lattaratavahvikkeet. Aika tuommoista näpräämistä tosiaan on. Harvoin sitä niin kuin sirkkeliä käyttää autoa tehessä, mutta tässä sitä voipi käyttää. Tämä jarrupääsylinteri on ollut vähän murheena tässä. Tosiaan tuossa on nestejarrut jo joka nurkassa. Ja täältä minusta yksi osa puuttuu näistä tiivisteistä. Se millään me ei enää ruveta pitämään. Täytyy vähän kuvia kaivella netistä, että minkälainen se osa mahdollisesti on ja sitten, että löytyisikö se puuttuva osa jostain. On tuolla vähän syöpymääkin tuossa kaaressa, mutta jotenkin kyllä luulisin, että se voisi saada silti vielä pitämään. Jos ei tätä saa pitämään, niin se on melkeinpä sama, että minkä vehkeen tehostamattoman tehostaja otat ja laitat tuohon sitten paikalleen. Mutta saisi tästä tuonne jarrut ja orkkis, olisi aina orkkis, mutta katsotaan mitä sille keksii.
Yksi tämmöinen isompi rakennettava homma tähän vielä olisi tuo käsijarru. Tässä on alun perin ollut kardani käsijarru ja niitä osia ei ole olemassa. Tuohon takapäähän ei voi vetää mitään vajiria, kun siellä ei ole mitään paikkoja. Mutta tässä olisi tuota, itse asiassa 5.1. Chryslerista tämä kardani käsijarru paketti. Ja tuota, luulisin, että tämän saisi tuohon sovellettua kyllä aika hyvin. Tuskin on ihan älyttömästi se mekanismi tai koko homma siinä muuttunut. Niin jospa näistä saisi tehtyä siihen toimivan käsijarrun. Itse asiassa tuota, ei tämä 2.8 mallissa ole edes pakollista olla käsijarrua, mutta sekin on kyllä aika hyvä turva, jos jostain syystä muut jarrut hajoaa, niin tämä kyllä sitten edes vähän hidastaa sitten vauhtia. Koitellaan tämäkin tuohon saa näprättyä. Yksi mitä tänne pitää vielä tietysti tehdä, niin on valot. Mulla sattui löytymään ihan omista varastoista tämmöiset kuupat. Näissä näyttäisi ihan kyllä lyhyet ja pitkät olevan. En muista kyllä yhtä, että mistä tämmöistä on tullut mukana. Mutta nämä pitäisi jotenkin viritellä tähän. Ei ole niitä orkkiksiakaan nyt tarjolla, niin mennään tämmöisillä mitä löytyy. Ajavat varmaan asiansa ihan hyvin. Näille sitten telinä ja tietysti vielä piuhat. Kaikki sähköt joutuu vetämään. Se onkin ihan mielenkiintoinen video varmaan, että miten tämmöisen sitten vetään kaikki sähköt, kun siinä tulee sitten ne sulakerasiat ja releet sun muut. Että jos jollakin semmoinen ongelma jossain ollut, niin toivottavasti tästä sitten jotain oppii. Mutta voisi tuota nyt ensimmäiseksi käyttää se vielä käynnissä. Näette vähän, että minkälainen hyrskytin se on ja sitten ehkä aloittaa siitä käsijarrusta. Niin ja sitten tota, pitää maalata tämä konepelti. Sain viimein tähän käypäisen sävyyn. Alun perin kokeiltiin sitä, että olisi tästä ottanut semmoisella kameralla sen, maalikameralla sen sävyyn, mutta se jostain syystä meinaa sitä tehdä hirmu tummaksi, mutta sitten löydettiin ihan värikartasta niin kuin omasta mielestä käypäinen sävy siihen. Mutta saa nähdä, tuleeko se ihan justiinsa samannäköiseksi. Mutta saisi ainakin, se on tällä hetkellä pellillä se konepelti, niin saisi ainakin suurin piirtein samanlaiseksi sen. Mutta käytetään käynnissä sitten maalausta ja käsijarrua ja muuta rassaamista. Tämä tosiaan ihan kirjaimellisesti polkastaan käyntiin, että tuolla jalkotilassa on niin kuin neljäskin poliin ja se poliin tulee täältä painamaan tuohon starttiin tämmöistä nastaa ja siihen tulee plussakaapeli ja se silloin antaa tuolle startille virtaa. Tästä aina pikku kipinä lentää, kun sen polokaset käyntiin, mutta varsin hyvin toimii. On siinä tietysti sitten kampipaikkakin, niin saa kammellakin käyntiin, jos akusta sattuu virta olemaan vähissä, mutta koitellaanpa nyt se polokasta käyntiin. Joo, se startti. Niin, kato, että ei ole vaippari. Ei tässä ole kaipa. Niin, no eipä se sitten. Kato. Joo, kato vaan. Ei ruppe täyttymään. Ei ruppe. Ei. Kumma kun tuota silloin irrallahan se antoi se imui ihan hyvin. Tuommoista. Vielä vaan. Se nyt loppui se löpö. Jää kyllä nätiin. Harmittavasti aika lähellä tämä 50 Chryslerin kardani käsijarru. Tämä käy ihan pooreinen päivinen tänne vaihelaatikkoon, mutta tämä sivukiinnikkeet on pikkusen liian tiukat. Ei mahu sitten enää tämä itse
käsijarrumekanismi. Tämä on semmoista, että tämä menee tuonne vaihelaatikon kiinni ja tämä on siinä ympärillä. Ja tästä lähtee sitten vaan vaijeri tuosta noin. Ja se kehä pienenee, se jarruttaa tuohon. Jos sattuu jollakulla olemaan hyvää niksi tähän, että mitä tässä kannattaisi tehdä, niin otetaan neuvoja vastaan. Ei tekisi millään mieli lähteä näitä leikkaamaan irti. Jos jollain sattuu olemaan käypäinen osa tuohon, niin sekin olisi hyvää. Yksi sitten, jos mitä ei muuta tähän keksi, niin leikkaa nämä korvakot irti ja rakentelee tänne johonkin uudet korvakot, mutta ei ihan pienestä viitti sitäkään ruveta tekemään. Täytyy antaa tämän vähän hautua ja jos tulee sieltä tosiaan hyviä ehdotuksia, niin harkitaan niitäkin. Niin, se vaan hörähti kutonen sieltä tulille. Kyllä tosiaan hirmu nätisti pyörii tuo kone ja helposti lähtee käyntiin. Ja on kyllä yllättävän hiljainen. Ja tuossa joku ihan pikkupätkä suoraa putkea tuossa moottorissa kiinni, niin on kyllä tosi hiljainen. Mutta se bensapumppu ei sitten ruvennut vieläkään pelaamaan. En tiedä, meneekö siinä joku jousi väärään kohtaan, kun se laittaa tuonne lohkoon kiinni. Se tosiaan irrallaan tuntuu, kun sitä käästä käsipumpusta pumppasi, että sitä kyllä tulee ihan hyvinkin sitä imua, että ei pitäisi olla mikään kalvorikki. Joku pienempi juttu sinne nyt härnää. Ei varmasti iso homma ole, kunhan vaan keksii sen, että mikä. Ja tosiaan se kardaani käsijarru, jos siihen on jotakin hyvää niksiä jollain, niin otetaan kyllä neuvoja vastaan. Tähän varmaan alkaa tämä jakso päättyä. Ensi kerralla jääpä sitten se konepelin maalaus ja kaikki ne muut näpryyt. Mutta kova tavoite se on edelleen vapuuksi saada ajoon, että saa nähdä mitenkä käy. Mutta pysykää kuulolla.